Älypuhelin, tietokone, jääkaappi, televisio, auto, kodin lämmitys, lukitus. Kymmeniä miljardia laitteita on kytkettynä internettiin ja lisää tulee. Huvin ja hyödyn ohella tämä tarkoittaa myös uusia riskejä ja haavoittuvuuksia, digihuijauksia, hakkerointeja ja kyberhyökkäyksiä. Joka 11 sekunti tehdään jossain päin maailmaa kyberhyökkäys johonkin organisaatioon. Suomessa kohteita ovat olleet muun muassa eduskunta, Traficom ja Rautavaaran kunta. Oman EPP-ryhmäni näkemys on, että kyberturvallisuudesta on huolehdittava joka tasolla. Keittiöstä kunnanvirastoon, vesilaitoksilta voimaloihin ja sairaaloihin on tärkeää suojata kriittistä infrastruktuuria. Tällä hetkellä kaikki digilaitteet eivät ole kyberkestäviä. Olemme Euroopan unionissa tekemässä nyt ensimmäisenä maailmassa sääntöjä internetiin kytkettävien laitteiden kyberturvallisuudesta. EPP-ryhmä vaatii, että jatkossa EU-alueella saa myydä ainoastaan laitteita, jotka täyttävät nämä vaatimukset. Vaadimme myös, että laitteiden valmistajalle tulee velvollisuus varmistaa laitteiden kyberturvallisuus niiden koko elinkaaren ajan tarjoamalla tietoturvatukea ja ohjelmistopäivityksiä. Kasvaneet geopoliittiset jännitteet, sodat ja keskinäiset riippuvuudet lisäävät tarvetta varautua erilaisiin häiriöihin. Digitaalisessa ja yhteenverkottuneessa Euroopassa olemme vain niin vahvoja kuin heikoin lenkki.